Sit se on jalkareeni takana ja ruokailun aika. Eli tunti on palautusjuomasta patterillaan mennyt ja sitten on niinku aterian vuoro. Ja sitten kun reenataan vähän jalkoja, niin tarvitsee ravinteitakin. Riisiä, kuivapaino vähän reilu 100 grammaa. Jauhdea pihviä, kypsäpainosta 5 grammaa. Potkisjauhdea pihviä taas. Ja tällä kertaa piti 2 kiloa laittaa vaan 2 kananmunaa. Taas se syö. Hyvin pysyy. Vanha liitto. Hyvin pysyy kasassa. Jep. Ruokajuoma, sitruunavesi. Sitten vähän salaattia pitää olla. Ja sitten kermana kakun päällä. Juha Miedo, vanhan liiton mämmi. Eli toi Miedo Juhahan, olympiakultamitalisti. Sehän vetää pääsiäisen aikana semmoinen 40 tuommoista 700 grammaa pakettia jotain mämmiä. Eli 4. päivässä. Niin mä nyt koitan vähän se sitten. Alkaa harjoittelemaan sitäkin puolta, jos itsekin saisi olympiamitalia joskus. Mistä olympiassa? Jep, jep. Eli parista rammaa mämmiä ja sitten maitoa on semmonen parisen desi tossa noin. Eli hiilarit kokonaisuudessa aterialla 150 grammaa. Ei kermaa kuitenkaan siellä. Ei ole kermaa vielä lisätty, että se tulee sitten myöhemmässä vaiheessa. Juhalla oli vissiin silloin kermaa. Juot se kermaa vai? Joo, tässä on sitten ihan kermaa kyllä. No niin. Tää on tosi hyvä ruokajuoma. Joo, ei siinä. Et pitää olla ravinteet kunnossa, kun vetää ihan vitun kovaa reeniä. Nyt meillä on yllätysvieraana täällä Paulis! Paulis on tässä! Mites Pauliksella nyt on armeijassa mennyt? Ja hyvin. Aukki ykkönen lopussa. Lihoru 6 kiloa. 6 kiloa tulmassa. Hirveen tikissä, niinku aina. Posket näkyy takaapäin. Kyllä. Eli kunto on? Kunto on kova. Onko vitun kovassa kunto? Ihan vitun kovassa kunto. Kunto on vitun kova, niin. Et se on hyvä, että se armeijassa sit, ketkä vielä ei siellä armeijassa olekaan, niin kyllä pääsee vitun kovaa kuntoon. Allekirjoittanut 20 kiloa veli vuodessa ja vänikin nappulat tuli rintaa, että eikä tuntu missään. Et se on niinku ihan mitä siitä haluaa itse tehdä. Niin. Et Paulus on hyvällä matkalla ja Paulus oli vähän kesällä oli vitun kovassa kunnossa, kulutus jatkuu syksyllä, mutta nyt alkoi paino nousee. Niin suuntaan niin pelkästään ylöspäin. Vänrikin nappulat tuli rintaan ja raskausarvet olkapäihin. Joo, ja hauiksi kyllä. Käsissä on kanssa. Ja sisäreisissä on. Ja niitä on vähän joka puolelle. Et kyllä se kun vetää sitä mukeen safkaa ihan niin pitkän kaavan mukaan. Kaloreit tulee koneeseen. No joo, mutta ei siinä kummempaa. Nyt mä aloitan tämän ruokailun, joten eikö tää on tässä? Over and down, lähtekää pois.